Pauliina Vuodin sateenvarjolle saapuu Tulva! Moi kaikille! Mä oon Terhi. Mä oon tällainen vittuhattutati. Mä voin kertoa teille, miten musta tuli feministi. Kaikki alkoi vuodesta 1991. Meidän kouluun oli tullut sellainen uusi ihmeellinen teknologinen laite. Ja meidän luokanopettaja oli siitä laitteesta niin innoissaan, että se halusi, että kaikki luokan pojat lähtee sen mukaan katsomaan sitä laitetta. Ja tytöt jätettiin luokkaan piirtämään. Ja sen laitteen nimi oli väriprinteri. Voi kyrpä, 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 kyrpä! Mun feministinen kehitys jatkui. Mä ryhdyin järjestämään Turun Slutwalk-mielenosoitusta. Poliisit soitti mulle ja kysyi, laitetaanko liikennevalot vilkkumaan. Sinä päivänä mä sain päättää, laitetaanko Turun keskustaan kaikki liikennevalot vilkkumaan. Se oli ihan uskomattoman voimaannuttava kokemus. Tän lehden nimestä, tää tulee tosiaan sanasta vulva. Ei me täällä Tulva-lehdessä tarkasteta kenenkään sukupuolielimiä. Tulvaa saa lukea ja tulvaa pääsee tekemään ihan genitaaleista riippumatta kaikki. Jos me muutettais tää Tulva-lehden nimi, suurimmalla osalla ihmisistä, kuten myös eläimistä, on perse. Niin on muumi. En mä tiedä, mun mielestä muumeillakin on perse. Vulvasta tulee tulva, niin perseestä tulee tietenkin terse. Mä voisin esitellä itseni. Terve! Mä oon Terse-lehden päätoimittaja Terhi. Ja seuraavaksi teille esiintyy Tulva-lehden kolumnisti Jenni Julia. Tervetuloa! Mä en ole koskaan hauska. Mä olen vihainen ja vaarallinen vammainen. Mä olin laitoskuntoutuksessa. Sellaisessa saatana virikehäkkipaikassa, jossa puhutaan vaippakiintiöistä ja lasketaan, paljonko palvelutarvekertoimet kusee. Vitun kuolapasko Yökkönen, joka oli kiduttanut sitä työntämällä sormia sisälle. Oletin, että asiasta nousisi ihan helvetillinen haloo. Että sellainen ihmisen paska pantaisi pikana suljetun huuhteluhuoneeseen runkkaamaan sorsia. Uhrin olisi pitänyt kelata asemalle kertomaan sen alkuliman kylvöyrityksistä. Että ei oo hoivatehtaan hommia hirttää se haaska. Meidän lainlaatioilla pää ja perse vaihtaa näiden aiheiden kohdalla paikkaa. Tätä lakia muutettiin ihan hiljan. Mutta voimaan jätettiin julmetun mulkkumuotoilu, jonka mukaan hyväksikäytön tunnusmerkistöön luetaan edelleen tahdonvastainen yhdyntä sairaaloissa ja laitoksissa, joissa kohteena on sairas tai vammainen henkilö. Ja toisin kuin nämä kyrpänsä kullanneet kuvittelee, vammaisuus ei suojele väkivallalta, vaan altistaa sille. Mun mielestä on kirottua ja vittumaista, että tässä maassa laitoksissa asuvien vammaisten naisten seksuaalisen itsemääräämisoikeuden lainsuoja on kodeissa asuvia perkeleen paljon heikompi. Tulva-lehden toimittaja Ruka, tervetuloa. Kiitos. Joo, tavastiaan tosiaan esteetöntä niin lavaan asti, koska esiintyjät hän ei tietenkään ole siis pyörätuolissa. Mulla on semmonen blogi, sen nimi on Ilonpilaaja ja mä haukun siellä ihmisiä. No mä oon viime aikoina kohdannut aika paljon näitä auttajahaita. Master level auttajahaita voisi ehkä viime vuosisadalta voisi olla ehkä kun lähetyssaarnaajat levittää niinku kristinuskoa ja sit siinä sivussa vähän kulkutauteja tossa, noin, ole hyvä. Mä en tiedä, jos olette huomannut, että mä oon tässä pyörätuolissa. Tää nyt saa nauraa. Moi! Mitä sulle on tapahtunut?
niinku elämässä vai mitä niinku tarkoitat tarkemmin? Niin, että mitä sun jaloille on tapahtunut? No että tossahan ne on ne jalat, ei paljon mitään, mitä sulla on tapahtunut. Mä onnellisena itsekseni siinä pyöräilen tien yli, niin sieltä tulee joku mun takaa ja huomaan, että niinku, ai jaa, että niinku, nyt tää pyörii itsekseen tää pyörätuoli. Niin siinä on joku ihminen, joka työntää sitä pyörätuolia mun puolesta ja sitten ilme on tällainen. Näin. Ja sitten ensimmäisellä kerralla, kun mä sanoin, että hei kiitos, mutta mä pärjään itse, niin vastaus oli, ole hyvä. Kun mä sanoin, että hei, että niinku, älä koske mun tuoliin, että mä pääsen itse, niin tää ilme oli sama. Mä oon nimennyt tän auttajahai-ilmeeksi. Ihan mitä tahansa sanot tai teet, väität, että sä pystyt tai kykenet, niin se ihminen, se tietää niinku mielessään olevansa maailman kaikkien auttajien numero 1. Toinen on sitten tää, että miten tilankäyttö on erilaista, miten vuorovaikutus on erilaista. Tyypillinen semmonen, kun mä sanon varovasti, että anteeksi, hei, mä tulisin tästä, niin reaktio on, että anteeksi, joo, kyllä, mä siirryn, mä oon tosi paljon, joo, anteeksi. Ota ihan rauhassa, ei mitään hätää. Et tulee niinku ihan vitun rojaali olo tai sellainen, mutta ei tässä mitään kuninkaita ole kuitenkaan, että ihan niinku vaan tässä niinku jotenkin mukamassa ennäs yhdenvertaisena tässä tilassa oltais. Että jos nyt vaan niinku väistäisit. Kiitos.